Mikke, pari päivää huilii tässä nyt välissä. Mitä olette tehnyt? No kyllä tässä ollaan edelleen harjoiteltu. Että muutama hyvä peli alla, mutta kovikoitetaan tehdä hommia, että parannetaan vielä. Tuossa on paljon semmoisia pikkujuttuja varsinkin, missä on vielä paljon parannettavaa. Että nälkäisesti eteenpäin hymyillä. Siis ihan perus viisikkoreeniharjoittelussa, kaksinkamppailua. Ihan perusjuttuja käyty läpi, että ollaan valmiina huomiseen koitoksiin. Muutama peli nyt KHL alla, sulla ensimmäinen kausi tässä sarjassa. Miltä on tuntunut? No hyvältä on tuntunut. Että meillä on tosi hyvä joukko tässä. Ja kova vastus tulee treeneissä ja sitten tietty pelissä tulee vähän enemmän vaatimustaso lisää vielä. Mutta on viihtynyt hyvin ja tosi hyvä joukko ja iloisella mielellä eteenpäin. Onko pitänyt sopeuttaa omassa pelissä mitään tavallaan nyt kun on tullut uuteen sarjaan vai pystyykö se edelleen vetämään niillä omilla vahvuuksilla hyvin? No joo, kyllä se lähtökohta tietysti, että lähdetään niillä omilla vahvuuksilla pelaamaan, mutta totta kai niin kuin, täällä on tosi kovin kamppailija joka ilta vastasi, että semmoinen liiketiiviys ja sitten yhtään kamppailua ei voita ilmatteeksi kyllä tässä sarjassa. Että paljon pieni juttuja ja uusi joukko ja vähän uudet kuviot tietenkin, mutta hyvin on päässyt mukaan. Hyvin lähtenyt henkilökohtaiselta, se on niin kuin joukkueenakin kausikäynti varmaan itseluottamus ihan hyvällä mallilla. No joo, tässä on hyvin äijät tehnyt hommia ja pelitulokset on ollut sitä luokkaa myös, että ollaan hommia tehty kovaa. Että aina vähän tietenkin varmasti parantamisen varaa löytyy, mutta pitää olla kyllä ihan tyytyväinen, että ollaan pystytty napsiin hyvin pisteitä tuossa ja taistelee voitosta oikeastaan joka ilta. Puhutaan pari sanaa ylivoimapelistä. Ihan viime pelissä tuli maali, mutta onko siellä vielä vähän semmoista, mitä pystyisi parantamaan? No joo, siinä on työsarkaa vielä, että saadaan se hyvin huomioon, että kyllä meillä niin pelaajat on sitä varten, että se saadaan ihan tämän niin liigan top 3 YV:ksi, että sitä vaan reenataan ja sopii pieni juttu ja liikuttaa kiekkoa nopeammin vielä ja ampuu kun on paikka, ettei siirtää vastuuta, niin varmasti paranee kauden mittaan, mutta joo, siinä on vielä työmaata edessä. Mitä sä tykkäät tämän joukkueen sisäisestä kilpailutilanteesta? Tässä tietää, että joka jätkä joutuu ihan tosissaan taistelemaan siitä pelipaikasta. No se on just näin, että tässä on kuutisen kenttä tosi hyviä äijiä. Mun mielestä myös se sisäinen kilpailutilanne on heijastunut noihin peleihin. Että me pelataan tosi hyvällä energialla ja kaikki tietää, että ei ole yhtään niin kuin ilmasta peliä luvassa. Että tarvii kaikki ansaita, mitä pääsee pelaamaan. Kovaa vedätte täällä treeneissäkin. Pysyykö jätkeenkaan välit kuitenkin sitten tuolla kopissa? No totta kai. Mun mielestä toi välittämistä vaan, että vedetään täysillä tuolla treeneissä. Että siinä on semmoinen valmius pelata sitten taas ihan eri kuin treeneissä. Tulee vähintään se yhtä kova vaste kuin peleissä. No joo, tuossa 2-2 on kiva vähän mitellä toisesta ottaa mittaa. Että, niin siinä on hyvä patle aina mun ja Lehtosen ja Anttila ja Pilströmin keski, että me yritetään kulmassa vaan, niin se on ihan ok. 3 voittoa alla, huomenna Dynamo Riga vastasi kotijäällä. Mitä vielä pitää parantaa, pikkasen kiristää ruuvi? No joo, tietysti viime pelissä oltiin erittäin tehokkaita, mutta on siellä semmosia rakenteellisia juttuja, mitä katsottiin taas tänään, mitä lähdetään parantamaan varmasti. Että hyvä joukkue tulee vastaan ja hyvä meininki on ollut täällä Hartwallilla. Että aivan tosi hieno pelata joka kerta täällä, kun on. Että toivottavasti saadaan samanlainen kannustus huomenna ja ollaan valmiina taas. Loistavaa, kiitos. Kiitos.